Mun mielestä tasapaino on paljon tärkeämpää kaikessa ylipäätään, mitä ikinä sä ikinä teetkään. Niin kaikessa semmoinen, että jos mennään sinne pelkästään sinne jokin äärilaitaan, missä tahansa asiassa. Vaikka sillä kai toki mä urheilen, jos mennään liian paljon urheilemaan, niin se on huono asia. Jos me syön terveellisesti, jos me syön liian terveellisesti, taas huono asia. Että se on aina se semmoinen ihana tasapaino kaikessa. Tai jos me mennään vaikka henkisen hyvinvoinnin puolelle. Kyllä. Tai vaikkapa niin kuin positiivisen ajattelun maailmaan. Tai positiivisen psykologian maailmaan. Että se koko ajan vaan ollaan niin siellä maailmassa. Niin itse sitä menee pääsekaisin siinä. Ei sitä niin kuin, että jos opet koko ajan analysoimaan. Hetkinen. Mutta kriittisesti ajattelen tätä näin. Ja sitten entäs tuo tutkimus osuttaa noin. Ja kyllähän toi pätee just puhutaan aiemmin tunteista. Niin just vaikka tunteista tasapaino tärkeää. Että eihän se niin... niinkään toimittaisi, jos hyvä, että on pelkästään positiivisia tunteita. Vaan, tai sitten jossain vahvuuksissa, että puhuttiin just vaikka sun pojan tästä ihanasta piirteestä ja vahvuudesta, niin se, että sit vaan vaikka tekisi yhtä asiaa ihan super paljon, tukisi sitä vahvuutta, niin silloin sekä ei ole tasapainossa. Että se pätee kyllä kaikkeen. On ehkä yksi tärkeimmistä semmoisista ajatuksista mun mielestä liittyen niin kuin positiiviseen psykologiaan, taikka just ihan ravintoon, liikuntaan. Eihän sekä krapalle enää hyvää, jos rasitat sitä aivan koko ajan ja vedät ihan äärirajoille.